kuten sä äsken sanoit, niin on aina yksi päivä vuodesta, milloin sä voit kuolla. Ja tänään on ollut se päivä. Sä oot selviytynyt, kun sun kanavalle kuvattiin videota, käykää ihmeessä katsomassa, syöttiin skapaa vähän pienellä twistillä ja siis loppu kuunas kyllä koko videon oikeesti. Mutta nyt on vielä tää toinen video, mistä pitää selvitä kerran vuodessa, nimittäin tulinen haaste. Jaakko, miten sä oot valmistautunut tähän? No mä en oo valmistautunut tähän niinku... Mä oon pelännyt! Mä en oo valmistautunut, mä oon vaan pelännyt, mutta siis niinku viime vuonna me vedettiin niitä pähkinöitä. Ja se oli jotain, mitä mä ajattelin, että ei enää ikinä. Onks tää niinku vielä pahempi? Mä sanoisin, että tää on varmaan noin samalla tasolla, ehkä. Eli ajatuksena on hyvin yksinkertainen. Pitää syödä nuudelit. Sille ihan hyvää tahtia, ei oo mitään aikarajaa, mutta aikaraja on siinä kohtaa, kun on nuudelit saatu syötyä, pitää ottaa 5 minuuttia ennen kuin juota ei syö mitään. Ai niitä se on se! Ja kaikki pitää, kaikkea annat taas. Voidaan ruveta avaa, tässä ei ole niinku mitään tarkkaa, että Caroline Reaper eli 2 miljoonaa Scovilleä, mutta kuten jos mun videot on kattonut, niin tietää, että niillä Scovilleillä ei ole välttämättä hirveästi väliä 2 miljoonan jälkeen. Mitäs tuo? Eli täällä on itse nuudelit. Näyttää erikullisilta. Sitten tää itse Reaperin soossi. Mun on pakko kertoa jäbälle että siis mähän rakastan yli kaiken syödä nuudeleita raakana. Mä ostan himaa nuudeleita ja sit mä napsin niitä silleen niinku, tiedätkö, pikkusen maidonkaan. Raaka nuudeli hyvä. Voidaan me tehdä silleen, että jos mä jätän nää pussit pois ja syön vaan tän tietytä. Ei. Toi on kyllä sellainen tapa, että siitä pitäisi niinku Jaakko Kanselle pitäisi tulla. Se on jotenkin, mutta sehän on vähän kuin sipsi, että sä voit vaan vedellä sitä. Se ei oo. Sitten ainakin tän ohjeen mukaan, niin seuraavaksi tää itse soossi. Levitelläänkö tähän raanuuden päälle? Joo, niin se ainakin tässä ohjeessa oli. Okei, niin just. Mut onko se tulisuus tässä? Joo. Okei, tää on sit vaan niinku maustepussi. Älä maista sitä vielä. Mä en maista, mutta tuoksuu mielenkiintoiselle. Siis niinku, mä aistin tästä tulisuutta. Aistin tästä tulisuutta. Siis se näkee tästä ulkonäöstä ja siis tästä niinku, tää kyllä tuoksuu sille, että täällä on Caroline Reaper, eli niinku virallisesti maailman tulisinta luonnollista siliä. Sano sit kun on 2,5. Ei mitään, mä en tiedä paljon se on. En minäkään. Vähän sulle. Oi. Kiva, jos se on äijän kanssa tästä rauhallisella päivällisellä. Niin. Tulla tähän sinuheen vetään nää tonnikalanuudelit. Älä. Tän on ainakin yksi suomalainen tehnyt tällä kuin Sapuskanurkka nimisen kanavalta. Se teki tän ja sillä kyllä kesti joku 10 minuuttia, että se söi tän kaiken. Mikä sen olotila oli? Sano, että ottaa niinku ihan tollaiseksi päivittäiseksi aamupalaksi tän. Okei. Mä vedin viime vuonna niin hyvät pohjat, että sä kysyit mua uudestaan Jesse Messiin, niin me ei tietenkään voida pettää kaikkia sun tulisuusfaneja. Mutta siis niinku... Okei, boys and girls! Mä kyllä sanoin, että ei, mitkään nuudelit ei näytä mulla kyllä tältä. Ei näytä. Tää on kuin jauhelihakastike. Matte on ollut näkemässä, kun minä ja Ville vedettiin sellaisia ihan sairaita pähkinöitä, niin Villellä vähän rupesi tulee ylös ja sitten mulle tuli myötätunto. Niin. Se oli kauheet. Kun Jesse oksentaa, niin se huutaa. Oikeesti? Se tulee se... Yritetään syödä nää kokonaan ja sit 5 minuuttia siitä kun on syönyt, niin Joo. sitten saa juoda. Okei. Se olisi Caroline Reaper nuudeleita, ilmeisesti maailman tulisimmat tällä hetkellä. Ei kun häntä kohti. On tulee aivastus siis. Kyllä tää tulista on. Mitä Jaakko sanoo?
mitä pidempään sä ootat sitä, niin sen pahempi se on. Tai niinku odotetaan sitä tulisuutta. Muista, että tää ei oo niinku vaarallinen. Ihan saatanan... Älä anna sille pelolle niinku valtaa. Et se on vaan tulista ja se menee ohi. Jos mun pitäisi arvioida... Ne on kyllä tulisempia kuin ne pähkinät. Vittu aina. Ei mennä saada vaan happea. Vittu. Oh. Kyllä muuten tujahti. Täytyy kyllä nostaa hattua Jaakolle, että se ottaa vieläkin. Mä oisin varmaan hyytynyt jo. Pitää sanoa, että paljon tulisempia kuin ne. Tää on jotenkin... Mieli kropan yli. Oh. Tää on täältä. Kuinka? Vielä yksi. Sitten 5 minuuttia. Jaakko, ei tarvi ottaa enempää sun. Nyt 5 minuuttia. Jos et halua. Tää on niin... Mä oon tehnyt näitä haasteita paljon. Tää on oikeesti tosi mielisairas. Ihan yllättävänä. Ja Ahdistaa ihan vitusti. Jaakko on menossa tänään vetää keikkaa Turkuun. Mä oon tehnyt kaikki mahdolliset tulisuushaasteet, mitä on. Ja tää menee aika lähelle
Tube of Terroria nimittäin. Onks pahempi kuin ne pähkinät, mitä sä nyt Villen kanssa? Ei oo pahempi kuin ne pähkinät, mutta hyvin lähellä. Esimerkiksi ne pähkinät viime vuonna Jaakon kanssa mä pystyin syömään ihan leikiten ja mulla on nyt vähän, mä aliarvioin tän tulisuuden pahasti, mitä tää olisi. Jaakko nähti en nyt kuitenkaan tehnyt ja mä olen älyttömän ylpeä siitä ja ihmeissäni, että Jaakko pystyy tossa olemaan tällä hetkellä, koska näihin kasvaa tietyllä lailla toleranssia, kun näitä tekee. Miltä susta tuntuu? Tää on vähän kuin paniikkikohtaus. Mulla tossa näkyy äsken sentään laatta mulla tästä tulisuudesta. Onko pahempi kuin ne pähkinät viime vuonna? On jotenkin vähän kokonaisvaltaisempi. Vetikö sanattomaksi? Ensimmäistä kertaa kun Jaakon näkee hiljaisena. Kyllä olisi se naapurimies, kenen kelloa sä oot käynyt pimputtelemaan, joka on kuunnellut sun huutoa niin ihmeessä, kun näkis sut nyt hiljaisen siinä. Mut vähän voi jää kyllä puolet tuohon. Ei sun tarvii enempää. Mäkin nostan hattua tälle Jaakon suoritukselle. Ei kun... Jaakko olisi varmaan jatkanut vielä, tai yrittänyt jatkaa, mutta mä nyt ajattelin sitä... Mä ajattelin, että olisi ollut sellainen sopiva tulisuus, mutta... Jos pitäisi hankata tulisuudessa, niin tää olisi... aika lähellä Tube of Terroria. Ei tunne kyllä kroppaa. Kirvelee silmiä ja keikit. Ei käy vatsaa. Käy, kun muualle sattuu enemmän. Jaakko on vähän tuollainen hiljainen tuskailija. Eikä vaan pysty puhumaan. Ei, tekee vaan vielä niinku paeta. Joo. Siitä me itse asiassa viime vuonna just Jaakon kanssa puhuttiin. Et kun lähdetään kuvaan, että yrittää viimeiseen saakka pysyä videolla, koska näissä tulisuushaasteissa, sit kun se raja tulee vastaan, niin tekee vaan mieli juosta suihkun alle piiloa ja pistää kylmää vettä sulle ja ei edes halua ajatella koko niinku videota. Oh. Ei jumalauta. Tässäkin. Siis oikeesti. Vitsi oli lähellä, etten niinku ite pystynyt vetämään tota. Kova Jesse, mä arvostan niinku... Tää on ihan tää on kyllä, tää on niinku... Tää on jonkun kaatas. Niin. Sä et oo yksin. Jos mä olisin ollut yksin, mä olisin lähtenyt tästä ihan niinku... vessaa itkemään ja suihkun alle ja... Ei. Näitä on sen takia pakko tehdä aina kahdestaan. Ja mä tiesin, että mun kaveri Henkkaa mä en edes viitti kysyä tähän. Koska Jaakko Parkkali on kovempi vetää tulisia kuin Henri, tää mun kaveri. 5 minuuttia tänne. Oh. Saaks juoda? Menikö sun keikka ihan piloille? Ei kyllä tässä. Pari bissejä, pari viiniä taustalla olemaan. Ei saakeli. Mä en tiedä välittyykö tästä, mitä mieltä sä oot? Matti, välittyykö tästä, miten niinku oikeesti paha tää oli? Mä yrittää toki tässä koko ajan puhua ja silleen. Äijän tuntia sä kyllä kestät tosi hyvin tulista, niin kyllä tosta huomaa, että toi on tosi paha. Jätkä veti ihan eleittäväksi. Ihan kyllä. Ota maistiainen. En ota. Ei mulla ole iltapilalla siinä vaiheessa. Ei pysty. Vähän tätä kastiketta.
se pahempi. Mä sanoin, että et sä voi, että jos sulla on Turkuun niinku keikka. Siis sä oot syönyt kaiken. Niin, no, Totta kai Pynski on. mutta oli ihan mielisairasta. Oh my god, kiva nähdä äijää. Tosta niinku, mä otan pari hyvää kuvaa just siitä, kun... Ai saa.